Oppitunti 1. Voimisteluliikkeet. Takaisin baariin ja hyppäämällä taaksepäin, pää on kohti taivasta. Kuulostaa haastavalta voimisteluliikkeeltä. Kyllä, kun runko kaareutuu tangon yli keskivartalon kanssa. Ihailen siihen vaadittavaa voimaa ja joustavuutta. Tällaisten tekniikoiden hallitseminen vaatii paljon harjoittelua. En voi kuvitella, kuinka vaikeaa sen liikkeen täydellinen voi olla. On vaikuttavaa katsella voimistelijaa suorittamassa rutiinejaan. Täysin. Heidän omistautumisensa on inspiroivaa. Etsitään voimistelukilpailu yhdessä katsottavaksi. Oppitunti 2. Viimeaikaiset muutokset. Miten sinulla on mennyt? Olen ollut loistava. Päätin hiljattain aloittaa uuden harrastuksen. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Minkä harrastuksen valitsit? Päätin ryhtyä maalaamaan, se on aina kiehtonut minua. Maalaus on loistava tapa ilmaista itseäsi ja rentoutua. Täysin. Minusta on niin rentouttavaa laittaa sivellin kankaalle. Oletko jo maalannut mitään? Kyllä, loin maiseman rannasta, siitä tuli parempi kuin odotin. Se on upeaa. Haluaisin nähdä taideteoksiasi jonain päivänä. Oppitunti 3. Tartan heritage. Tiedätkö ainutlaatuisista tartaaneista, jotka edustavat skotlantilaista perintöä? Kyllä. Jokaisella tartaanilla on oma tarinansa ja yhteys perheisiin. On kiehtovaa, kuinka tällaiset kuviot voivat symboloida historiaa ja identiteettiä. Täsmälleen. Tartan on kuin käyttäisit palaa esiisistäsi. Toinen kuuluisa osa skotlantilaista perintöä on säkkipillinä tunnettu soitin. Säkkipillin ääni on ikoninen ja herättää voimakkaita tunteita. On hämmästyttävää, kuinka musiikki voi kertoa tarinoita aivan kuten tartan. Haluaisin oppia lisää sekä tartaanin että säkkipillin historiasta. Suunnitellaan vierailu Skotlannin festivaaleille, se olisi hieno kokemus. Oppitunti 4. Jordanian ymmärtäminen. On luultavasti parasta ajatella Jordania kahdessa mielessä. Mitä tarkoitat sillä? Ihmisenä ja urheilijana, jolla on uskomaton urheilullinen suorituskyky. Tuossa on järkeä. Hänen saavutuksensa urheilussa ovat todella merkittäviä. Kyllä, ja hänen vaikutusvaltansa ulottuu urheilun ulkopuolelle. Hän on inspiroinut lukemattomia ihmisiä toteuttamaan unelmiaan. Täsmälleen. Hänen työmoraalinsa ja päättäväisyytensä ovat ihailtavia. On innostavaa nähdä jonkun käyttävän alustaansa hyvään. Täysin. Hän on roolimalli monella tapaa. Oppitunti 5. Talousjärjestelmät. On totta, että kommunismi on monessa suhteessa paha järjestelmä. Kyllä, siinä on puutteita ja se on luonut merkittäviä haasteita. Mutta se mahdollistaa taloudellisen edistyksen tietyissä tilanteissa. Se on mielenkiintoinen näkökulma. Edistystä voi tulla eri järjestelmistä.
On tärkeää arvioida tuloksia ja vaikutuksia kriittisesti. Täysin. Erilaisten talousjärjestelmien ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan. Meidän tulee aina pyrkiä parantamiseen ja innovaatioihin. Olen samaa mieltä. Se on monimutkainen aihe, josta kannattaa keskustella lisää. Lue lisää tästä ja tutkitaan erilaisia näkökulmia. Oppitunti 6. Kirjoitussaavutukset. Oletko kirjoittanut tarinoita, joista olet tähän mennessä ylpeä? Kyllä, kirjoitin mysteeritarinan, jonka lopussa oli yllättävä käänne. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä inspiroi sinua kirjoittamaan sen? Olen aina rakastanut mysteerien lukemista, joten halusin luoda oman. Se on loistava tapa kanavoida intohimosi kirjoittamiseen. Juonen ja hahmojen kehittäminen oli haastavaa, mutta palkitsevaa. Voin kuvitella. Miten ystäväsi suhtautuivat tarinaasi? He rakastivat sitä. Heidän palautteensa motivoi minua todella jatkamaan kirjoittamista. Se on upeaa. Haluaisin lukea sen joskus. Oppitunti 7. Asiakastuki. Autan pääasiassa asiakkaita ja hoidan puheluita töissä. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko se haastavaa vai helppoa sinulle? Se voi olla molempia, jotkut päivät ovat helpompia kuin toiset. Ymmärrän, kuinka erilaisten persoonallisuuksien kanssa tekeminen voi olla vaikeaa. Täsmälleen. Se vaatii kärsivällisyyttä ja hyviä vuorovaikutustaitoja. Onko sinulla säännöllisesti erityisiä haasteita? Joskus asiakkaat voivat olla järkyttyneitä, ja minun tehtäväni on rauhoittaa heidät. Sen täytyy olla aika stressaavaa. Miten hallitset sen? Yritän ymmärtää heitä ja tarjota ratkaisuja. Oppitunti 8. Tanssijan kohteliaisuus. Minulla oli eilen tanssitunti, ja se oli melkoinen kokemus. Onko ohjaaja antanut sinulle palautetta suorituksestasi? Hän mainitsi, että olin hyvä aloittelijalle, mutta rehellisesti sanottuna mielestäni hän oli vain kohtelias. On tavallista, että opettajat rohkaisevat opiskelijoitaan, varsinkin kun he näkevät potentiaalia. Totta, mutta minusta tuntui todella kamppailevani perusasioiden kanssa. Jokainen aloittaa jostain, ja on tärkeää muistaa, että parantaminen vie aikaa. Luulen, että olet oikeassa, ja oli silti hauskaa oppia uusia liikkeitä. Täsmälleen. Prosessista nauttiminen on avainasemassa, ja jokainen pieni askel merkitsee edistymistä. Saatan ottaa pian toisen oppitunnin jatkaakseni harjoittelua. Oppitunti 9. Luonnon ihmeet. Olen viime aikoina ajatellut viettää enemmän aikaa ulkona. Se kuulostaa upealta. Mistä aiot aloittaa? En ole vielä varma. Ehkä minun pitäisi valita aurinkoinen paikka puutarhastasi. Se olisi täydellinen paikka, varsinkin kun kaikki kukat kukkivat juuri nyt. Voin jo kuvitella, kuinka virkistävää olisi istua siellä hyvän kirjan kanssa. Kyllä, ja lintujen laulu tekisi siitä vieläkin nautinnollisempaa. Rakastan luontoa, sillä on niin rauhoittava vaikutus mieleen.
Ehdottomasti yhteys luontoon on loistava tapa ladata henkeäsi. Minun pitäisi ehdottomasti tehdä siitä viikonloppusuunnitelmani. Oppitunti 10. Lomakkeiden täyttö. Minulla on nämä lomakkeet, jotka on täytettävä uutta työpaikkaa varten. Voinko auttaa sinua siinä? Se voi toisinaan olla hieman ylivoimaista. Kyllä kiitos. Voinko saada henkilötodistuksestasi kopion? Tietenkin. Se on aivan lompakossani, anna minun napata se sinulle. Kiitos. Se on vain muodollisuus, mutta haluan saada kaiken tehtyä oikein. Ymmärrän. On aina parempi olla järjestäytynyt, varsinkin tärkeässä asiassa. Kun olemme täytetty nämä, voin lähettää ne ja toivottavasti aloittaa pian. Se on jännittävää. Olen varma, että pärjäät hyvin uudessa tehtävässäsi. Toivon niin. Tukesi todella helpottaa tätä prosessia. Oppitunti 11. Bussikuljetus. Oletko kuullut bussikuljetuspalvelusta täällä? Kyllä, minulla on. Se on ilmainen ja toimii 15 minuutin välein, mikä on varsin kätevää. Täsmälleen. Se tekee liikkumisesta niin paljon helpompaa huolehtimatta pysäköinnistä. Rakastan sitä. Se on myös ympäristöystävällinen, mikä on bonus. Totta, joukkoliikenne on loistava tapa pienentää hiilijalanjälkeämme. Lisäksi sen avulla voimme nauttia maisemista ilman ajamisesta aiheutuvaa stressiä. Saatan viedä sukkulan torille myöhemmin, se on täydellinen ratkaisu. Kuulostaa suunnitelmalta. Kerro minulle, jos haluat seuraa. Haluaisin sen. Se tekee matkasta entistä nautinnollisempaa. Oppitunti 12. Ruokakauppa. Oletko menossa kauppaan tänään? Kyllä, minun täytyy ostaa elintarvikkeita viikolle. Onko sinulla lista, vai aiotteko vain katsoa mitä tarvitset? Minulla on luettelo, mutta joskus haluan selata ja nähdä, mikä pistää silmään. Se on hyvä lähestymistapa. Saatat löytää jotain erityistä. Täsmälleen. Löydän usein uusia ainesosia, jotka inspiroivat minua kokeilemaan uusia reseptejä. Tuoreista raaka-aineista valmistaminen muuttaa aina makua. Täysin. Lisäksi on terveellisempää syödä tuoretta ruokaa aina kun mahdollista. Minun pitäisi luultavasti liittyä seuraasi, yhdessä tekeminen on aina hauskempaa. Oppitunti 13. Tuoreet tuotteet. Muistitko ostaa tuoreita tuotteita illalliseksi? Kyllä, poimin vihanneksia ja pastaa, sen pitäisi olla ihana ateria. Se kuulostaa herkulliselta. Tuoreet raaka-aineet korostavat aina makua. Olen samaa mieltä. Sain myös yrttejä lisäämään makua. Hieno idea. Tuoreet yrtit voivat todella muuttaa ruuan. Täsmälleen. Tykkään kokeilla erilaisia yhdistelmiä. En malta odottaa, että näen mitä luot kaikista noista ainesosista. Se on ilahduttava yllätys, sen lupaan. Olen varma, että siitä tulee hämmästyttävää.
Sinulla on aina parhaat reseptit. Oppitunti 14. Terveellisempiä valintoja. Olen yrittänyt syödä terveellisemmin nykyään, ja se tuntuu hyvältä. Se on upeaa. Tulen mukaan myös tekemään terveellisempiä valintoja. On paljon helpompaa, kun sinulla on kumppani, jonka kanssa jakaa matkan. Täysin. Voimme motivoida toisiamme pitämään kiinni tavoitteistamme. Olen alkanut sisällyttää aterioihini enemmän hedelmiä ja vihanneksia. Se on loistava idea, ne tarjoavat niin monia välttämättömiä ravintoaineita. Tunnen itseni energisemmäksi ja keskittyneemmäksi, kun tein nämä muutokset. Olen huomannut saman. On hämmästyttävää, kuinka ruoka vaikuttaa yleiseen hyvinvointiimme. Suunnitellaan yhdessä terveellisiä aterioita tälle viikolle. Oppitunti 15. Silmiä hivelevät mallit. Lähden myöhemmin torille katsomaan, mikä pistää silmään. Se kuulostaa hauskalta. Muista ottaa huomioon tuotteiden suunnittelu ja laatu. Täysin. Hyvin suunnitellulla tuotteella voi olla valtava ero. Lisäksi se heijastaa usein sen takana olevaa ammattitaitoa. Täsmälleen. Rakastan löytää ainutlaatuisia kappaleita, jotka erottuvat muista. On palkitsevaa löytää jotain erityistä, joka kertoo tarinan. Olen samaa mieltä. Jokaisella esineellä voi olla oma luonteensa. Mennään yhdessä ostoksille ensi kerralla. Haluaisin nähdä löytösi. Se olisi hienoa. Arvostan aina suunnittelumakuasi. Oppitunti 16. Juhlien suunnittelu. Suunnittelen juhlia tälle viikonlopulle ja olen niin innoissani. Ystävämme rakastavat sitä. Mitä sinulla on teemalla mielessä? Ajattelen jotain rentoa ja hauskaa, ehkä grillausta. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on hyvä tapa nauttia hyvästä ruuasta ja seurasta. En malta odottaa, että näen kaikkien kasvot, kun he saapuvat. On aina ilo kerätä ystäviä ja luoda kestäviä muistoja. Kyllä, ja olen varma, että minulla on ilo isännöidä kaikkia. Olen innoissani osallistuessani valmisteluihin, tehdään siitä ikimuistoinen tapahtuma. Olen kiitollinen avustasi, yhdessä voimme tehdä siitä uskomattoman. Oppitunti 17. Avioero ja lapset. Vaikea tilanne lasten ja avioeron suhteen. Tiedän, se ei ole ollenkaan heidän vikansa, eikä heidän pitäisi joutua kärsimään. Täsmälleen. Lapset eivät aiheuta avioeroa eivätkä voi estää sitä, se on syvästi haastavaa. Emotionaalinen vaikutus heihin voi olla merkittävä, ja meidän on oltava tietoisia. On erittäin tärkeää, että vanhemmat keskittyvät lastensa hyvinvointiin tällaisina aikoina. Täysin. Avoin viestintä ja tuki ovat elintärkeitä heidän sopeutumiselleen. Toivon, että yhteiskunta tunnustaa jatkossakin lasten priorisoinnin tärkeyden näissä asioissa. Kyllä, on tärkeää varmistaa, että he tuntevat olonsa rakastetuiksi ja turvallisiksi muutoksista huolimatta. Yhdessä voimme auttaa luomaan heille ymmärtäväisemmän ympäristön. Oppitunti 18. Säiliöiden järjestäminen. Olen miettinyt,
kuinka sotkuiseksi työtilastani on tullut viime aikoina. Se on hyvä idea. Minun on hankittava joitain pieniä säiliöitä paremman järjestelyn vuoksi. Täsmälleen. Nimetyt paikat kaikelle voi todella vaikuttaa. Se auttaa pitämään asiat siistinä ja helpottaa tarvitsemasi löytämistä. Lisäksi voi olla varsin terapeuttista tilan purkaminen ja järjestäminen. Olen samaa mieltä. Kun kaikki on kunnossa, se luo tuottavamman ilmapiirin. Minun pitäisi liittyä tähän tehtävään. Voimme tehdä siitä hauskan projektin yhdessä. Se kuulostaa hienolta. Voimme valita tyylikkäitä säilytysastioita, jotka sopivat sisustukseen. Odotan innolla, kuinka paljon toimivampia tilojamme tulee järjestämisen jälkeen. Oppitunti 19. Maksaminen eteenpäin. Ette usko, mitä minulle tapahtui kahvilassa eilen. Ai, todella. Mitä tapahtui? Kyllä, kerran joku ennen minua maksoi kahvistani, ja se piristi päivääni. Se on niin ystävällistä. On ihanaa, kun ihmiset tekevät jotain mukavaa tuntemattomille. Se todella on. Tunsin inspiraatiota maksaa se eteenpäin seuraavan kerran, kun olen siellä. Se on upea idea. Pienet ystävälliset teot voivat luoda aaltoiluvaikutelman. Täsmälleen. Se muistutti minua siitä, kuinka yksinkertainen ele voi piristää jonkun päivää. Rakastan sitä henkeä, ne pienet hetket yhdistävät meitä kaikkia. Ehdottomasti. Aion pitää sen mielessä joka kerta, kun olen ulkona. Oppitunti 20. Aamurentoutuminen. Yritän aina löytää aikaa rentoutumiseen ennen työpäivän alkua. Se todella auttaa minua luomaan positiivisen sävyn päivälle. Se on hieno idea. Millainen on työaikataulusi, kun tulet toimistoon? Yleensä aloitan päiväni tapaamisilla, jotka voivat olla melko ylivoimaisia ilman sitä rauhallista alkua. Voin kuvitella. Rauhallinen aamu voi vaikuttaa valtavasti kiireisen aikataulun käsittelyyn. Aivan, ja huomaan, että pieni meditaatio tai venyttely todella auttaa puhdistamaan mieleni. Se kuulostaa upealta. Minun pitäisi harkita sen sisällyttämistä myös aamurutiiniini. Sinun pitäisi ehdottomasti. Päivän aloittaminen rentona voi parantaa keskittymistä ja tuottavuutta. Olen varma, että se auttaisi minua kohtaamaan päivän haasteet itsevarmemmin. Kyse on tasapainon löytämisestä, ja uskon, että sinä todella nautit eduista. Oppitunti 20. Monimuotoiset ekosysteemit. Oletko koskaan miettinyt, millaisia erilaisia ympäristöjä luonnossa on? Täysin. Siellä on tyypillisiä metsiä, jotka ovat täynnä korkeita puita ja monipuolista luontoa. Kyllä, ja sitten on ainutlaatuisia kasveja, kuten kaktuksia, jotka viihtyvät lämpimissä aavikoissa ja sopeutuvat ympäristöönsä. Se on kiehtovaa. On hämmästyttävää, kuinka jokaisella ekosysteemillä on omat säännöt ja elämänmuodot. Lopuksi on subtrooppisia alueita, joilla on rehevä kasvillisuus ja eloisa luonto. Rakastan sitä, kuinka jokainen alue esittelee luonnon uskomatonta sopeutumiskykyä. Se on todella osoitus elämän kestävyydestä planeetallamme. Uskon, että näiden ekosysteemien ymmärtäminen auttaa meitä ymmärtämään suojelutoimien tärkeyden.
Täsmälleen. Näiden monimuotoisten elinympäristöjen suojelu on elintärkeää luonnon tasapainon säilyttämiseksi. Oppitunti 22. Tehokas harjoitus. Treenaamiseen kuluu yleensä noin 1,5 tuntia, sisältäen lämmittelyn ja jäähdyttelyn. Kuulostaa monipuoliselta rutiinilta. Miten rakennat harjoittelusi? Aloitan lämmittelyllä valmistaakseni lihakseni, sitten sukeltaen pääharjoituksiin. Se on fiksua. Oikea lämmittely voi auttaa estämään loukkaantumisia ja parantaa suorituskykyä. Ehdottomasti, ja lopetan aina jäähdytyksellä auttaakseni kehoni palautumaan. On tärkeää antaa kehollesi aikaa siirtyä takaisin lepotilaan. Olen huomannut, että näiden vaiheiden ajan käyttäminen parantaa todella yleistä kuntoani. Minunkin pitäisi ehdottomasti aloittaa se kuulostaa menestyksen reseptiltä. Tunnet eron, luota minuun. Kyse on johdonmukaisuudesta ja huolenpidosta. Oppitunti 23. Taivuttelu ja sitoutuminen. Ajattelin, kuinka joskus yritämme suostutella toisiamme omasta näkökulmastamme. Se on mielenkiintoista. Usein on sitoutunut erilaisiin näkemyksiin, etenkin keskusteluissa. Aivan, ja tämä sitoutuminen voi joko auttaa tai haitata tehokasta viestintää. On tärkeää löytää yhteinen sävel kunnioittaen toistensa mielipiteitä. Olen samaa mieltä. Kun voimme nähdä asiat toisen näkökulmasta, se avaa oven keskinäiseen ymmärrykseen. Se todella tekee. Rakentavaan vuoropuheluun osallistuminen voi johtaa parempiin ratkaisuihin. Ja joskus on kyse kompromisseista konsensuksen saavuttamiseksi. Se on arvokas taito, erityisesti sekä henkilökohtaisissa että ammatillisissa suhteissa. Yhteistyöilmapiirin edistäminen on ehdottoman välttämätöntä edistymisen kannalta. Oppitunti 24. Hätäevakuointiharjoitus. Kuulitko hotellin hätäevakuointiharjoituksesta? Se oli minulle melkoinen kokemus. Kyllä, minäkin olin osa sitä. Se oli ensimmäinen kerta, kun osallistuin johonkin sellaiseen, ja se oli mielestäni varsin valaisevaa. Olen samaa mieltä. Tapa, jolla he organisoivat kaiken, sai minut tuntemaan oloni valmiimmaksi kaikkiin todellisiin hätätilanteisiin, joita saattaa tapahtua. Täysin. Arvostin sitä, kuinka he selittivät menettelyt selkeästi ja opastivat meitä koko prosessin läpi. On lohdullista tietää, että hotellin henkilökunta suhtautuu turvallisuuteen vakavasti ja hänellä on suunnitelmia odottamattomia tilanteita varten. Täsmälleen. Tunsin oloni helpommaksi, kun tiesin, että jos jotain tapahtuisi, tietäisimme tarkalleen, mitä tehdä ja minne mennä. Ja itse harjoitus oli yllättävän tehokas. En ymmärtänyt, kuinka tärkeää on pysyä rauhallisena hätätilanteessa. Kyllä, rauhallisena pysyminen on ratkaisevan tärkeää, ja harjoitus vahvisti tätä käsitystä. Se todella avasi silmäni valmistautumisen tärkeydelle. Varmasti. Mielestäni on hyvä idea, että kaikki osallistuvat tällaisiin harjoituksiin, se voi pelastaa ihmishenkiä. Oppitunti 25. Kuntosalin jäsenyys. Olen harkinnut erillisen kuntosalijäsenyyden hankkimista, jotta voisin todella keskittyä kuntotavoitteisiini tänä vuonna. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Oletko miettinyt tämän jäsenyyden budjettiasi? Kyllä, haluan varmistaa, että sijoitan paikkaan,
joka tarjoaa erinomaiset tilat pankkia rikkomatta. Tuossa on järkeä. On tärkeää löytää kuntosali, joka sopii budjettiisi ja tarjoaa silti hyvää vastinetta rahoillesi. Täsmälleen. Etsin paikkaa, jossa on monipuoliset laitteet ja luokat, jotta voin pitää treenini mielenkiintoisena. Monimuotoisuus on avainasemassa. Se auttaa estämään ikävystymistä ja pitää sinut motivoituneena pysymään kuntoilurutiinissasi. Olen samaa mieltä. Lisäksi olen kuullut, että jotkut kuntosalit tarjoavat erikoisalennuksia tai tarjouksia, erityisesti uusille jäsenille. Se on totta. Aina kannattaa tarkistaa mahdolliset tarjoukset, jotka voisivat tehdä kuntosalijäsenyydestä edullisemman. Teen sen ehdottomasti. Haluan löytää kuntosalin, joka tuntuu minulle sopivalta sekä taloudellisesti että tunnelmaltaan. Oppitunti 26. Maun parantaminen. Olen viime aikoina kokeillut leivontareseptejä, mutta jotain minusta tuntuu puuttuvan luomuksistani. Voit kokeilla vaniljauutetta lisäämällä makua, se voi todella kohottaa monien leivonnaisten makua. Se on hieno idea. Olen kuullut, että vanilja voi lisätä makeutta ja lisätä jälkiruokiin syvyyttä. Täysin. Se on yksi niistä maagisista ainesosista, jotka voivat muuttaa tavallisen reseptin jotain erikoista. Minulla ei ollut aavistustakaan, että sillä voi olla niin suuri ero. Käytätkö sitä usein leivonnassasi? Kyllä, teen. Olen huomannut, että jo yksi teelusikka voi muuttaa maailmaa, etenkin keksissä ja kakkuissa. Kokeilen ehdottomasti ensi kerralla. Onko sinulla muita vinkkejä leipomisen parantamiseksi? Vaniljan lisäksi tuoreiden raaka-aineiden käyttö ja tarkka mittaus voivat myös vaikuttaa lopputulokseen paljon. Pidän sen mielessä. Haluan todella kehittää leivontataitojani ja tehdä vaikutuksen ystäviini herkullisilla herkuilla. Oppitunti 27. Työstressi. Hei! Oletko huomannut, kuinka stressaavaa työ on ollut viime aikoina? Tuntuu, että lautasillamme on aina jotain uutta. Minulla on. Näyttää siltä, että työmäärä on lisääntynyt huomattavasti, ja se voi olla toisinaan melko ylivoimaista. Täsmälleen. Mielestäni meidän on tärkeää löytää tapoja hallita stressiä tehokkaasti, jotta emme pala. Täysin. Taukojen pitäminen, mindfulnessin harjoittaminen ja järjestyksessä pysyminen voivat todella auttaa lievittämään joitain paineita. Kyllä, ja uskon, että toistensa tukeminen kiireisinä aikoina voi vaikuttaa merkittävästi yleiseen hyvinvointiimme. Ehdottomasti. Pelkästään kokemustemme jakaminen voi keventää taakkaa ja muistuttaa meitä siitä, että emme ole yksin tämän asian kanssa. Olen iloinen, että käymme tämän keskustelun. On ratkaisevan tärkeää priorisoida mielenterveytemme kaaoksen keskellä. Varmasti. Tehdään sopimus tarkistaaksemme toisiamme ja löytääksemme tapoja rentoutua yhdessä pitkän viikon jälkeen. Rakastan sitä ideaa. Yhdessä voimme luoda kannustavan ympäristön, joka edistää tasapainoa ja joustavuutta. Oppitunti 28. Harrastukset ja kiinnostuksen kohteet. Hei, onko sinulla harrastuksia tai kiinnostuksen kohteita työn ulkopuolella? Haluaisin tietää enemmän siitä, mistä pidät. Kyllä. Nautin maalaamisesta ja kitaran soittamisesta. Molemmat antavat minulle mahdollisuuden ilmaista itseäni luovasti ja rentoutua pitkän päivän jälkeen. Se kuulostaa upealta. Mielestäni luovat kanavat ovat erittäin tärkeitä tasapainoisen elämän ylläpitämisessä ja stressin lievittämisessä.
Täysin. Maalaus antaa minulle mahdollisuuden tutkia mielikuvitustani, kun taas musiikin soittaminen tuo minulle iloa ja auttaa minua olemaan yhteydessä muihin. Ihailen sitä. Olen aina halunnut oppia soittamaan instrumenttia. Ehkä voit joskus antaa minulle vinkkejä. Haluaisin. Kyse on siitä, että pitää hauskaa sen kanssa eikä murehtia täydellisyydestä, ilo on prosessissa. Olen täysin samaa mieltä. Mielestäni sinua kiinnostavan harrastuksen löytäminen voi olla uskomattoman tyydyttävää ja palkitsevaa. Kyllä, ja se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä, joilla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet, mikä edistää yhteisön tunnetta. Olen innoissani voidessani saada lisätietoja taiteellisesta matkastasi. Inspiroidaan toisiamme jatkamaan intohimojemme toteuttamista. Oppitunti 29. Leirintäasetukset. Kun vanhempani lähtevät lomalle, he päättävät usein yöpyä motellissa tai hotellissa telttailun sijaan. Se on mielenkiintoista. Jotkut ihmiset pitävät parempana motellin mukavuudesta, kun taas toiset nauttivat retkeilyseikkailusta ulkona. Kyllä, mielestäni se riippuu todella henkilökohtaisista mieltymyksistä, joidenkin mielestä ajatus tähtien alla nukkumisesta on uskomattoman houkutteleva. Täysin. Camping mahdollistaa yhteyden luontoon ja kokea ulkoilman ainutlaatuisella tavalla. Nautin molemmista kokemuksista. Motellit tarjoavat viihtyisän pakopaikan pitkän tutkimuspäivän jälkeen, kun taas telttailu tuo seikkailun tunteen. Se on hieno näkökulma. Jokaisella vaihtoehdolla on oma viehätyksensä, ja on mukavaa, että meillä on erilaisia kokemuksia lomasta. Kyllä, ja mielestäni on tärkeää arvostaa luonnon kauneutta, nukummepa sitten teltassa tai mukavassa sängyssä. Ehdottomasti. Suunnitellaan matka, joka yhdistää molemmat. Voimme aloittaa telttailusta ja rentoutua sen jälkeen motellissa. Rakastan sitä ideaa. Se on molempien maailmojen paras, jolloin voimme nauttia luonnosta ja meillä on mukava paikka rentoutua. Oppitunti 30. Kilpailuurheilu. Oletko kuullut tapahtumasta, jossa urheilijat yrittävät heittää raskasta metallipalloa mahdollisimman pitkälle? Se on aika vaikuttava kilpailu. Kyllä, minulla on. Se on osa kuulantyöntötapahtumaa, ja minusta on kiehtovaa nähdä tällaisten etäisyyksien saavuttamiseen liittyvä voima ja tekniikka. Täsmälleen. Urheilijoiden on todella yhdistettävä fyysinen voimansa oikeaan muotoon maksimoidakseen suorituskykynsä. Täysin. Kyse on tekniikasta, sillä pieni virhelaskenta voi merkitä eroa voiton ja häviön välillä. Ihailen kuinka omistautuneita nämä urheilijat ovat harjoitteluunsa, vaatii paljon kurinalaisuutta menestyäkseen niin vaativassa lajissa. Kyllä, ja henkinen keskittyminen, joka vaaditaan kilpailemiseen tällä tasolla, on yhtä tärkeää kuin fyysinen harjoittelu. Olen samaa mieltä. On inspiroivaa seurata heidän ylittävän rajojaan ja pyrkivän rikkomaan henkilökohtaisia ja maailmanennätyksiä. Ehdottomasti. Tällaiset tapahtumat esittelevät uskomatonta ihmishenkeä ja pyrkimystä huippuosaamiseen yleisurheilussa. Olen innoissani nähdessäni, kuinka nämä kilpailut kehittyvät ajan myötä. On aina jännittävää nähdä uusia kykyjä ilmaantuvan urheiluun.